Heipä hei, tässä taas ollaan McLaren autossa, mutta tällä kertaa me emme ole formularadalla, sillä tänä viikonloppuna ei ajeta formuloita, vaan sen sijaan olemme Cirque de la Sartressa, joka on henkilökohtainen suosikiratani kaikkialla, eli missä ajetaan Le Mans 24 tuntia, joka ajetaan tänä viikonloppuna, joten siksi tehdään tämä tänä viikonloppuna. Myöskin vahva aikomus ja tahtotila on, että mä striimaisin taas lentosimulaattoria, mutta sitä odotellessa tätä luvassa. Ja nyt mä oon korjannut ton kuvakulman, koska viimeksi se oli vähän dorka, joten nyt teidän ainakin teoriassa pitäisi nähdä jopa, mitä mä oon tekemässä. Nyt mulla on taas hiuksia täällä. Parasta sisältöä YouTubessa vuodesta 2013, ei varmaan 12, kun mä perustin tän kanavan. Noin. Alright. Auto on sama. Mulla on setup semmonen, että se on aika vakaa, joten mulla ei ole parhaat mahdolliset suoranopeudet, mutta mulla on myöskin paremmat mahdollisuudet selvitä kierroksen ympäri. Your exit's clear. Don't cross the white line. Tietysti varikolta. Ja ensin Dunlop chicane. Sen on nimensä saanut tuosta Dunlop-mainoksesta. Se on fiksua, että ne on tehnyt chikaanit sun muut nimen sponsoreiden mukaan, niin niillä on todellakin motivaatio pitää niiden sponssit. Ja sitten tullaan Mulsannen suorille. New fastest lap for Tanak, 4:14.9 seconds. Mä ajan nyt varikolta ja sitten mennään vielä hot-kierros ja sitten tämä video on tässä. Tästä tulee vähän pidempi video kuin viimeksi, koska tää on vajaan 5 minuutin kierros. Erotetaan noin 150. Sitten kun on treenannut vähän enemmän, niin sit voi jopa jarruttaa vähän myöhemmin. Mä tein tänään aika ison, mä oon pari päivää hakenut tätä setupia, mä tein tänään aika ison muutoksen, joka paransi ton peräpään pitämyyttä, niin mulla oli vähän nää vaihteet hakusessa, mutta kyllä tästä selvitään. Jyrkempi kuin toi edellinen. Mä en myöskään todellakaan aja vielä mitenkään silleen aikaa, vaan menen. Koska tää on kuitenkin vasta outlappi. Fastest lap for Tuominen, 4:14.4. Suomi perkele. Torilla tavataan. Veli oli tänään käymässä ja se kokeili tätä. Kaikkein hämmästyttävintä siinä oli se, että se, se pystyi ajamaan niinku... Se ei varmaan 1,5 tuntia eikä sille tullut paha olo. Ihme oli. Ja lisäksi se ajoi niinku ensi istumalta paremmin kuin minä, joten se oli kolaus mun itse tunnolla siitä, että mä osaan ihan oikeasti pelata ajopelejä. Ja kyllä minä kestän. Koska minun itsetuntoni ei onneksi ole kiinni tässä. Tää on hämäävä, kun tässä on ensin tämmönen pieni mutka, mutta sitten tässä on tämmönen... Tai pieni kaarrosvai ja sitten tässä on vastakkaiseen suuntaan tää jyrkkä. Mä en muista enää näitä kaikkien käännösten ja juttujen nimiä ulkoa. Eturekkautta nyt kylmänä, pitää ehkä koittaa vähän setupissa niitäkin.
tästä. Tässä on niin paljon pitkiä suoria, että se on... Mun on hankala ajatella, että mikä olisi semmoinen setup, joka pitäisi ne... Track limits there. En mä mitään tehnyt. Niin, Dunlopin shikani. Joo, tää menee just niin pitikin. That's a new fastest lap for Tanak for 13.3. Se on väärässä luokassa kyllä nyt. Vai Tanak on... Se ajaa rallia. Fastest lap for Mark Galen, 4.12.5. Mutta jos seuraa yhtään kilpaa autoilua, niin se, että ajaa näitä ratoja etukäteen, niin antaa ihan eri perspektiivin siihen, kun sitten kun katsoo, miten ne ajaa. Ja GT3-autojahan ajetaan siellä oikeastikin, että siinä mielessä niin tämä on nyt realistisempaa, kun, tai siis antaa paremman käsityksen myös itselleni, kun jos mä ajaisin formularataa tällä autolla. Mutta kyllä mä varmaan joskus teen videon siitäkin, kun mä ajan sitä formulaa, mutta ne on niin temperamenttisia, että on niistä tosi huono meni. Voisi tokan kattareen yli mä voin mennä. You've got 10 minutes of fuel remaining. Mun täytyy jarruttaa enemmän kuin mitä toi eka kaarre vaatis, että mä pääsin oikeelle linjaltaan toiseen. Siis en todellakaan mennyt nyt optimaalisesti, koska tää kierros... Ja mä en ole aikaa tällä kierroksella ole tekemässä sen jälkeen, kun se mitä ei tapahtunut, niin tapahtui. Elikkä kokeillaanpas vielä yksi kierros tämän jälkeen. Mä tiedän, että nämä videot ei mun keskivertokatsojia ihan hirveästi kiinnosta, ja tää saa tosi vähän katsojia, mutta musta on kiva tehdä näitä. Ja tää on edes jotain sisältöä kanavalla. Nyt kun olla oikeesti, ei oo opiskelujen tieltä ollut aikaa lentää simulaattorit. Mä en oo
mulla ei ollut aikaa edes avata simulaattoria sen jälkeen, kun opiskelut alkoi. Mä en ole nyt 3 viikkoa koskenutkaan mun lentokontrolleihin. Kilpaa autoilua, sitäkin mä oon ehtinyt varsin vähän, mutta tää tietysti tässä kestää keskimäärin aika paljon vähemmän aikaa. Tai siis voin tietysti, jos ei jäisin 24H, niin joo, siinäkin menisi aikaa, mutta lähtökohtaisesti nyt vähän lyhyempi aikaa. You've used half your fuel. Kokeillaan se nyt uudestaan, että jos saatais ehjä kierros. Tosiaan uusi setup, niin silleenkin vähän hienoa. Tää oli jo 4.38.7. Kokeillaan, jos saatais vaikka johonkin 4. No, se ei ollut hyvä alku. Unohdin, että tossa oli toi, kun mä rupesin miettimään, että mitä mä nyt heittäisin semmoseksi semirealistiseksi tavoitteeksi, mutta ehkä mä en mietin vaan ja menetin siinäkin niin varmaan lähemmäs sekunnin aikaa jo. Mutta onneksi en oo, mulla ei oo missään määrin itse tullut kysymys, että onks mä hyvä tässä, koska mä olen vielä hyvin vahvasti aloittelija. Yllättävää kyllä, vaikka tässä on kaikenlaisia karteita ja jyrkkiäkin käännöksiä, niin toi ensimmäinen osuus on melkein se kaikkein teksisi ja mä varmaan mä menetin siinä sellaisen 3 sekkaa aikaa siitä, mitä mä pystyn sitten, kun mä oon oikeesti tottunut setupiin ja Car right. Clear right. Heippa! Very little fuel left. In this lap, box this lap. Et sen takia mä tykkään tästä, mutta tässä on ihan kaikenlaista mahtuu niin rata-autoilusta mahtuu niin yhdelle radalle. Tässä ei tule tylsää, kun on niin monenlaista koko ajan. Ja tietysti tämän ulkoopettelu on, tai tämän radan opettelu on kestänyt aika kauan. Mä itse sopin tämän ensimmäisessä Grid-pelissä, tai tokassa, mä en muista kummassa, mutta jommassa kummassa niissä oli. Ja siellä välillä niin siihen kariiriin kuuluu aika pitkiäkin. Ei kun siihen kuuluu, niin joka kaudelle kuuluu se, että mennään 24H-ajoihin. Niin siinä tuli tarkoitua tätä rataa silleen, että niin kun mä vuosien päästä rupesin ajaa sitä tällä, niin mä muistin niin perus. Valikat tässä. Toikin oli muuten ihan paska toi mutta kun mä keskityin anekdoottiin. Ja myös kun mä oon paska ajamaan, mutta no ei kannata on kuitenkin huomattavasti parempi kierros kuin se ensimmäinen. Your tires are cold, watch out. Tähän pitää jarruttaa tosiaan enemmän kuin mitä periaatteessa toi eka mutka vaatisi, koska sitä haluaa pysyä tuolla puolella, että sitten on seuraavaan pääsee hyvässä kulmassa. Jos nyt mä kuulin jonkun tilaston, että kuinka monta kertaa kierroksen aikana keskimäärin, kun se vaihtaa vaihdetta tässä kierroksen aikana. Mä oon nyt alkanut vihdoin pääsee kiinni siihen, että mikä hyöty siinä on, että ei mene automaattivaihteisella peilupeleissä. Myöskin mulla on nyt vasta pää ja motoriikka toimii tarpeeksi hyvin tässä. Viimeiset chikaanit selvittää, niin
tässä on ehkä periaatteessa puhtaan, vaikka kylläkin täynnä virheitä olevan kierrosajan. Oi! Vain on jarru. Niin paljon, että melkein pysähdyttiin. Joo. Hakemista. Katsotaan, mitä on aika. Ei, 42. Pystyn parempaankin. Varsinkin, jos opettelis menettään tämän alkuosan tästä. Vaikka tälle. Ei vieläkään täydellinen, mutta huomattavasti paremmin. Itse, tämä alkuosa meni sen verran paljon paremmin kuin kertoo aikaa aikaisemmin, että tietenkin mieli jatkaa tämä kierros loppuun, mutta toisaalta mä tiedän, että mulla ei myöskään ole polttoaine. Tässä mulla helposti lähtee perä irti, joten sitä mä kurviamme nykyisin. Siinä mä lähestyn aika kunnioittavasti. Mutta joo, tällainen on Cirque de la Sarthe. En osaa semmoista ranskalaista kunnolla. Mut mä osaan sen hollantilaisen. Pistäkää vaikka kommenteihin, jos että katsotteko 24H edes niin kuin osittain. Mä oon yleensä katsonut sitä monta tuntia. En mä kertaakaan en oo ihan koko 12 tuntia kattonut. Mä oon kyllä kerran kattonut siitä yli 14 tuntia. En putkeen, mutta niin kuin silleen, että jälkeenpäin kun katoin, mä en silleen, että mä en katoin sitä aina muutaman tunnin silloin tällöin, tai pieniä pätkiä silloin tällöin. Vähän riippuen mitä teki. Pidin sitä taustalla pyörimässä, kun kuumailin muuta. Jos oli sellaista, että sen aikana passasin tehdä. Ja se on oikeastaan aika chillin sen hommaa. Ne myöskin on siitäkin voi ne laittaa viiveellä kylläkin toki, mutta ne laittaa niin kuin YouTubeen sen isän kokonaisuudessaan semmoisena tunnin pätkinä. Mä nyt näköjään jatkoin tätä kierrosta vaikka mulle silleen, että en mä nyt tuskin kukaan katsoa tässä vaiheessa, että se on oikeastaan aika sama. Se on YouTubein ilo, että ei tarvi ottaa muistista paineita. 2 liters remaining. Pitäisikö mulla polttoaine loppuun asti, jos katsoi sitä? Siis ei tääkään missään nimessä niin kuin kilpailukykyinen kierros vielä oo. Mutta olisi kiva tietää, mihin tää kehittyy nyt tää polttoaine. Tosiaan tämmöisessä simussa niin se vaatii oikeasti tuntikausia setupin hakemista ja treenaamista, että oikeasti alkaa olla edes jossain. One liter remaining. Vaihtaa kakkosen ulos. Nämä jarrut on jotenkin silleen vähän täytyneen. Säätää niitä tuolta setupistakin. Koska nyt ne oli ja mä tykkään sellaisista vähän noin. No niin. Siihen loppui. Bulldoine, mikä on mitä itse asiassa tapahtuu 24H ajoissa jo niin verrankin. Cut detected. Delete this lap. Track limits. Se on aika sama tässä vaiheessa kuin polttoaine. Noin, ollaan tiellä, mut saa jatkaa. Mutta Cirque de la Sarthe.